Palloirrot esitellään sitten tänään jälleen kerran suurelle yleisölle. Sami Koivunen joukkueen kapteenista on tervetuloa. Kiitos. Ja edelleen valmennuksesta vastaa Virtasen Hati. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten joukkueen vähän nuorempaa kaartia, Raukan Jani. Tervetuloa myös sulle. Kiitos. Hati, teillä oli kauden avaus aika ontuva. Ilmeisesti hallittiin peliä koko ajan Kemissä, mutta sitten tuli kuitenkin Turpiin 1-0. Kuis näin? Joo, no peli oli vähän, mehän oltiin viime vuonna kanssa Kemissä avauksessa ja Kepsiä vastaan. Ja peli oli vähän sen toisin, tosin toisin päin. Eli siinä pelissä viime vuonna Kemi hallitsi ja me tehtiin maalit. Ja nyt oli semmoinen peli, että me hallittiin ja KPT teki sitten maalit. Jalkapallo on sellaista, että työvoittoa ei anneta, vaan maalit ratkaisee. Ja meillä se maalinteko eilen sitten ontui. Niin pallo on pyöreä. Missä te pelasitte tuon pelin? Me pelattiin siellä hiekkakentällä. Hyvin pienellä hiekkakentällä ja se tietenkin myös sitä pelaamista hiukan vaikeutti. Niin kuin tuossa urheiluruutua katsoi, niin ihan Veikkausliigassa pelattiin jopa hiekkakentillä pelejä. Tilanne on aika ihmeellinen tällä hetkellä, kun vertaa esimerkiksi viime vuoteen, jossa kevät oli aikaisessa. Nyt se on tosi myöhässä. Minkälainen on Raumalla tilanne, missä tullaan pelaamaan esimerkiksi torstain peli? No tänään on just keskustellut liikuntatoimen kanssa ja siellä Ari Rajamäen kanssa oli puhetta, että päästään Äijänsuolle ja siitä suuri kiitos kaupungille. Kyllähän kevät on tosiaan pari viikkoa myöhässä ja se näkyy kentissä. Ja Äijänsuo nyt on pikkuhiljaa ruvennut vihertämään, mutta kyllähän siellä vielä semmoisia keltaisiakin paikkoja on. No Sami, millainen peli oli tuo Kemin ottelu sun mielestä? No peli oli oikeastaan aika samanlainen kuin joka vuosi avausottelu. Melko hermostunutta peliä, mutta oikeastaan että lähti peli liiankin hyvin oikeastaan meidän joukkueelta käyntiin. Se oli yksinkertaisesti, se oli täysin meidän hallinnassa se ensimmäinen erä. Ja peli on sitä, mitä se on, että 0 piste tuli, että sille ei voi enää mitään. Minkälainen maali tuo kemiläisten Ainokainen oli? No, se oli semmoinen aika seisova tilanne. Tilanne tuli, että oikeastaan siinä oli just muutama vaihto tapahtunut ja pien nukahdus puolustuksessa ja loistava läpisyöttö ja pallo sisään. Mitkä fiilikset sulla oli, Jani, lähteä tähän kauteen? No itse asiassa oli aivan loistavat fiilikset. Oli saanut talven harjoitella Vaasassa Vaasan palloseuran mukana, näkee uuden organisaation ja näkee vähän uusia ympyröitä, harjoitella tosi kovaa. Ja sitten toisaalta oli mahtava taas palata tähän joukkueeseen. Uudet vanhat tutut kaverit ja pari uutta vahvistusta. Mikäs se hieno paikka pelata raumalaisella joukkueella ykkössivari. Tuo Vaasa on nostettu Veikkausliigassa ihan sinne ehdottoman kärkeen. Kaikissa veikkauksissa, että kun mestareita leivotaan. Minkälainen porukka se sun mielestä on? No, Vaasa on tosi kova tänä vuonna. Siellä on nopeat kärkimiehet. Sitten siellä on tosi vahva puolustus, isokokoinen puolustus. Ja keskikentällä on nostettu Jyrki Huhtamäki, mikä oli viime vuonna maajoukkueen liberona. Sitten siinä pelaa Timo Kivilompolo, tuli Jarosta. Jaro hallitteva keskikenttäpelaaja Jeremenkon kanssa. Ja sitten on vielä Tero Suominen, tuli kans Jarosta. Siinä on tosi kova kolmikko keskikentällä. Tosi kova porukka. No mitä sä itse tuot vaasalaisesta osaamisesta tänne Raumalle nyt sitten? No mä toivon, että mä tuon jotakin. Se on niinku pyrin, että rauhallisuutta keskikentällä ja hyviä omia ratkaisuja, maalintekoa, hyviä syöttejä, pelirakentelu. Mitä sä näitä kahta joukkuetta vertaat toisensa? Iiroja ja Vaasan palloseuraa? No joukkueita ei sinänsä voi verrata, mutta organisaatio kuitenkin, niin kuin, esimerkiksi liigaseura, siellä on hirveät rahat takana. Ja pohjalainen jalkapallobuumi, niin se on mahtava se meininki, mikä Pohjanmaa tällä hetkellä on. Et seurassa ei sillä eroa ole kuitenkaan. Ammattimaisella asenteella on meidänkin jätkät liikkeelle. No Hati, sä oot tehnyt kovasti työtä Raumalla sen eteen, että raumalaisuus säilyy.
Kuinka pitkälle sä luulet, että tällä lääkkeellä, reseptillä pärjätään? Onko se todellakin mahdollista esimerkiksi muutaman vuoden päästä, mikä on ilmeisesti tavoitteena nousta sitten jopa tuonne Veikkausliigaan asti? Kyllä, mä näen, että se on täysin mahdollista. Meillä on nyt hyvä sekoitus nuorta ja vanhaa. Nämä nuoret pojat, niin ne on vasta uransa alkutaipaleella ja ovat nyt vuosi vuodelta kokeneempia. Ja sitten nämä meidän painokset täydentää loistavasti, niin kyllä mä näen, että tässä on ainekset vaikka mihin. Missä vaiheessa, onko tämä nyt kolmas kausi sulla, kun alkaa Iirojen peräsimessä? Joo, edustusjoukkuevalmentaja, kyllä. Missä vaiheessa sulla alkoi tuommoinen idea valita päässä, että tästä tehdään ihan puhtaasti raumalainen joukko? No kyllä se silloin, kun eli 2 tai 3 vuotta sitten, kun tämän edustusjoukkuevalmentajaksi tulin, niin silloin meidän hallituksessa tehtiin tämmöinen linjapäätös, että raumalaistetaan joukkuetta ja se on niin kuin se meidän lähtökohta. Meillä on vahva, hyvä juniorityö ja me halutaan, että niiden juniorityön hedelmät näkyy myös kierrostusjoukkueessa ja sitä kautta. Sä oot hyvin saanut poikia tuolta maailmalta joukkueeseen täksi kaudeksi. Ketä sieltä on tullut? No sieltä on tullut Rami Rintanen Tampereelta TPV:stä, Pasi Salmela Ilveksestä Tampereelta ja Saku Sundelin, joka oli armeijan takia tuolla Helsingissä, niin tuli myös takaisin. Ja varmasti tervetulleita mukaan porukkaan. No totta kai, raumalaisia poikia. No vieläkö sieltä löytyy maailmalta sellaisia, joita haetaan? No on siellä pari raumalaista vielä sillä tavalla, jotka pelaa niin kuin korkealla sarjatasolla. Eli Hakassa pelaa Jukka Rantala ja nyt tänä vuonna meiltä sinne mennyt Tommi Torkki. No mitä mieltä Sami on tästä raumalaisuudesta? Et varmasti ainakaan sitä mieltä, että se ei olisi toivottava asia. Joo, ei suuntana se on oikeastaan ainut oikea tämän raumalla. Itsekin semmoisessa joukkueessa pelannut, missä oli ainoastaan 3 raumalaista koko joukkueessa. Sanotaan, että tämän hetken nämä kaverit, ketkä edustuksen nousee, niin niissä näkyy selvä merkki siitä, että on hallisukupolvea. Tosi taitavia ja valmiit kaverit edustustasolle sinänsä. Uskon, että hyvää tulee, jos jaksetaan pyytetään työtä tehtävää. Minkälainen talvitel on takana harjoituksellisesti? Harjoituksellisesti kova talvi takana. Oikeastaan koko joukkue on pystynyt yhdessä treenaamaan kovaa. Ja sen lisäksi vielä on tämä eteläleiri takana. Siellä oli hyviä pelejä ja hyvin reenatti viikon verran. Ei sanota, tulokset pitäisi olla hyviä sen mukaan, mitä on reenattu. Uskon, että tulee olemaan hyviä vielä. Sanotaan tuommoinen kuva ykkösdivisionan harjoitusmääristä, niin ihmisille kuinka paljon viikon aikana tuli harjoitustunteja? Sanotaan, että kyllä ehkä 5-6 kertaa, ehkä 11 kertaa on viikon aikana oman keskimäärin ja kaikki on, sanotaan siitä kun kentälle menee, niin ei ole 2 tunnin päässä yhdestäkään pois. Onko siinä paljon eroa esimerkiksi Veikkausliigan harjoitusmäärin? No, eiköhän se ole ihan joukkuekohtainen tämä, että ehkä Raukko saa tähän paremmin vastata, mutta eiköhän sanotaan se, että mitä niin kuin tällä hetkellä treenata, niin ehkä se ero tulee siinä, että se on sitten ammattimaisempaa Veikkausliigassa, ettei välttämättä kaikki ole töissä ja noin poispäin, että on koko päivä siinä jalkapallolla jotakin. Niin Jani. Niin, meillä oli Vaasassa oli 10 harjoitusta viikossa. Et siinä oli maanantaina, tiistaina, torstaina ja perjantaina oli 2 harjoitukset. Sitten oli lauantaina oli harjoitus ja peli. Et siinä oli 10 aika tiivis viikko, mutta onneksi oli keskiviikko vapaa ja sunnuntai vapaa. Et sitten sai palautua aina yhden päivän. Eli tavallaan Vaasa voitaisiin ottaa, vai mitä mieltä on Hati, aika hyväksi esimerkiksi, että periaatteessa aika pieneltä pohjalta päästään nostamaan joukkoja korkealle tasolle, kun taustat ja kaikki on hyvässä kunnossa. Kyllä. Vaasahan oli meidän kanssa samassa sarjassa vielä pari vuotta sitten. Tosi Vaasassa on pitkään sitä työtä tehty monta vuotta ja niin kuin Jani sanoi, niin siellä on tämä buumi on aikamoinen tällä hetkellä ja väkeä käy varmasti tällä hetkellä eniten Suomesta. Ja se mahdollistaa sen, että siellä pystytään niin kuin tämmöiseen ammattimaiseen toimintaan. Et multa on joskus kysytty, että
että mitä mä tekisin, että jos olisi rahaa enemmän käytössä, niin kyllä asia olisi nimenomaan sillä tavalla, että pelaajille luotaisiin olosuhteet harjoitella 2 kertaa päivässä. Että voitaisiin olla niin kuin pois töistä, oltaisiin ikään kuin puoliammattilaisia, jolloin aamulla olisi harjoitukset ja ne korvaukset maksaisi sitten seuraa ja illalla olisi sitten toiset harjoitukset silloin, kun työt on sitten ohi. Tämä on niin kuin se meidän ongelma tällä hetkellä, että talous on vähän heikommilla kantimilla kuin Vaasassa. Että se on ne ensimmäisiä asioita, mitä pitää myöskin saada kuntoon. Kausibudjettihan pallojärjellä verrattuna ykkösen niin sanottuihin isoihin joukkoihin on aivan mitättömän pieni. Mikäs teillä on tuon kauden budjetti? No se on 500 000. Se on hakallaan varmaan 4,5 miljoonaa. Että siinä on 9-kertainen ero, mutta onneksi ei kentällä ratkaista ne pelit eikä lompakolla. Että se myös auttaa tietenkin meitä. Aika hyvin kuitenkin tukijoita saaneet taakse, mutta sinne varmaan toivottaisiin semmoisia tosi isoja, mitkä kyllä aika pitkälti varmaan on tällä hetkellä jääkiekon takana ainakin Raumalla. Pitää täysin paikkansa. Että kyllähän meilläkin isoja tukijoita on mutta kyllä edelleen on niin kuin semmoisista isoista tukijoista, jotka niin kuin selvästi sitten näkyy siinä, että me pystyttäisiin panostamaan tämmöiseen puolipäiväiseen tai puoliammattilaisuuteen, niin niitä ehdottomasti tarvittaisiin. Minkälainen teillä on joukkueen runko tällä hetkellä? Kuinka moni sieltä pystyy keskittymään puhtaasti jalkapalloon? Ja onko siellä sitten, sanotaan tätä, joka 2 tuntia käy päivässä ja unohtaa kokonaan futiksen? No ei siellä pysty oikeastaan, ne jotka on työttöminä pystyy keskittymään jalkapalloon. Että kaikki muut käy opiskelemaan tai käy töissä, ettei meillä ole niin kuin puhdasta ammattilaista ei ole ketään. Niin mä haen tällä esimerkiksi sitä, että jääkiekossahan on niin kutsuttuja opiskelijoita, jotka ei kuitenkaan sitä opiskelua kauheammin harrasta, vaan enemmän on siellä jäällä ja just, joo, no ei meillä ole sellaisiakaan, että kyllä ne sitten opiskelevat tosissaan. Mikä sellainen tilanne sulla on, Sami? No, mä olen ihan vakituisesti töissä ollut 3 vuotta, että sanotaan, että en voi oikeastaan kuvitella tällaista puolipäivää. Ammattilaiset tai noin poispäin. Mitä jos sulle tilanne suotaisi, että olisi mahdollisuus päästä? Tuo on aika vaikea vastata niitä. Toisaalta ilmeisesti toi tasapainottaa kuitenkin aika hyvin pelaajan päivää, kun pystyy keskittymään toisenkin asiaan. Kyllä se totta, että esimerkiksi tappio-ottelun jälkeen, niin kyllä se on ihan toivottavaa, että ei mene suoraan kentällä. Menee teihinkin väliä. Minkälainen on, Jani, sun päivä? No mun päivä on semmonen, että aamusta mä lähden kiukaisin, mä oon Mykorassa töissä. Ja sitten sieltä 2 maissa pääsee pois, niin sitten syö siinä jotain ja lähtee harjoituksiin. Illan sitten aikaisin nukkumaan ja aamusta taas töihin. Sitä se nyt on tässä 2 viikkoa ollut sitten, kun mä pääsin tonne töihin. Ja keväällä pitäisi aloittaa opiskelut tuossa Rauman ammattikorkeakoulussa. Taloutta ja hallintoa. Eli ainakaan kauemmaksi ei tule lähdettyä. No ei nyt ainakaan tällä hetkellä ole tiedossa. Minkälainen kausi teillä tulee olemaan? Kuinka paljon pelejä sisältyy tähän vuoteen ja minkälaisia joukkoita tulee olemaan vastassa? No meillähän on ykkönen jaettu 2 lohkoon, jossa molemmissa on 10 joukkuetta. Ja ne me kohdataan ensin nämä 9 joukkuetta 2 kertaa. Eli siinä tulee 18 peliä ja sen jälkeen molemmista lohkoista 5 parasta muodostaa tämmöisen yläloppusarjan, jossa sitten ratkaistaan se, että ketkä pelaa sitten Veikkausliigassa. Eli voittaja, sen yläloppusarjan voittaja nousee suoraan Veikkausliigaan ja toiseksi paras karsii liigan toiseksi viimeisen kanssa sitten toisesta paikasta. Ja meidän tietenkin tavoitteena on, että ollaan siinä yläloppusarjassa ja tässä alkusarjassa meidän varmasti semmoisia joukkueita, jotka meidän kanssa kilvoittelee sen yläloppusarjaan, on Haka ehdottomasti, Ilves, TPV. Kyllä Kemikin täytyy sanoa nyt, kun ne on pakko olla kova joukkue, ne voitti meidät. Ja JJK voisi olla ehkä semmoinen yllätys siinä. Ja tietenkin siellä toisessa lohkossa on mun mielestä kovia on selviä FC Lahti, PK35 Helsingistä, Pasi Rautiasen seura, että siinä on semmoiset
selvimmät. KTP on ehkä yksi myös sellainen. Kausi alkoi nyt 4.5. Milloin se päättyy? Runkosarja, tai tämä siis päättyy, jos me ollaan, ja kun me ollaan yläloppusarjassa, niin se viimeinen kierros oli muistaakseni 6.10. Ja sen jälkeen sitten on näitä, no oikeastaan ei sitten enää ole muuta kuin sillä yläloppusarjan kakkosella niitä karsintapelejä, että se on niin kuin ainoa. No tuo seuraava peli on tuossa helatorstaina, niin mitkä ovat sun hatilääkkeet, että siitä sitten se voitto tulee kotona? No viime vuonna pelattiin JJK:ta vastaan 3 kertaa ja voitettiin me kertaakaan, ei voitettu. Mä muistin, että ei, näin kävi, että ei voitettu ja siellä oli yksi semmoinen paha poika kun Sukru Usuner, turkkilainen, iso kuin vuo. Ja se teki ainakin 3 maalia meille, meidän verkkoon niissä 3 peleissä. Että se meidän ehdottomasti pitää saada kuriin, jotta me otetaan pisteet pois ja uskon, että se myöskin onnistuu. Minkälaisella pelillä? Onko sulla taktiikka? On tietysti, se on taktiikka tehty jo siihen peliin. No kyllä me lähdetään pelaamaan ihan samalla tavalla kuin me pelattiin nyttenkin. Että meillä on semmoinen, sanotaan nyt, eli 3 puolustajaa, 5 keskikenttää ja 2 kärkeä. Ja se vaihtuu sitten vähän tilanteen mukaan, että siellä on hyökkäysvoitto, se tilanne on nimenomaan tämä. Ja sitten vielä ne laita keskikenttämiehet siellä, niin niillä on niinku lupa nousta ihan ylös asti, että meillä on periaatteessa 4 hyökkääjää siinä oikein hyvässä tilanteessa, kun vauhdissa ollaan. Ja sitten keskikentältä tulee tämmöisiä lisää miehiä sitten. Ja puolustustilanteessa meillä on sitten, mikäli vastustaja painaa voimakkaasti, niin sitten meillä on 5 puolustajaa, eli nämä laidat sitten pelaa alempana. Eli se tilanne, meidän systeemi mukautuu hyvin aina vastustajan mukaan, mutta että antaa meille niin kuin semmoisen edun, että Suomessa aika paljon pelataan niin sanotusti 4-4-2, joka tarkoittaa sitä, että keskikentän keskellä on 2 miestä. Ja meillä on aina siinä 3 ja se on se, mihin mä uskon ja luotan tässä meidän systeemissä, niin kuin Kemissä osoitti. Eli meillä oli niin kuin keskikenttä ihan hallussa ja me pystyttiin sitä peliä tekemään, koska meillä oli yksi ylimääräinen mies siinä. Ja mä luotan, että se systeemi tulee onnistumaan tässä kauden aikana. Toi vakoiluhan on sellainen sana, jota paljon käytetään urheilulajissa, että on pakko saada selville, että mitä toinen joukko on tehnyt aikana ja mitä se tulee tekemään seuraavassa pelissä. Kuinka paljon sä oot pystynyt onkin tietoja joukkoista, joita kohtaatte tässä kauden aikana? Kyllä mä pyrin onkin. Mä oon aina tietoja siitä tulevasta vastustajasta, jos sen aikaisemmin, niin sit viimeistään niin kuin sillä viikolla. Ja kyllä mun lähtökohta on se, että mä pääsisin näkemään ne ainakin 1 kerran ennen kuin me kohdataan. Ja JJK:ta mä oon ykköskapin pelissä, kun JJK ja KPT pelasivat, niin siellä näin heidät. Ja tietenkin vielä vanhassa muistissa vielä viime vuosi, että kyllä JJK hyvin heidän pelisysteemissä on tiedossa. No, tuon JJK:n jälkeen mikä on sitten jatko-ohjelma? Sitten on keskiviikkona 14.5. Tampereen palloveikot, eli Pertti Lundellin johdolla TPV tulee tänne. Jos puhutaan tuosta Äijänsuon kentästä, minkälaisessa kunnossa se tulee olemaan tällä kaudella? Onko se hyvä pelipaikkana? Pelipaikkanahan se on ihan mahtavaa, että mun mielestä yksi Suomen parhaita, koska siinä ei ole juoksuratoja, vaan katsomot on välittömästi siinä kentän vierellä ja se antaa siihen semmoisen oikean tunnelman, niin kuin pitää ollakin. Sitten kun vielä saadaan sinne 1500 katsoja, niin sitten se on tosi mahtavaa, että sitten se on oikein hornankattila vastustajalle. Miten se 1500 saadaan? Minkälainen oli muuten viime kauden katsoja keskiluku? Se oli joku 500 oli meidän keskiarvo viime kaudella. Se on itse asiassa ykköselle ihan hyvä. Se on keskimääräinen, joo. Vähän keskimääräisen yläpuolella. Viime kaudella, muistan alkukaudesta, oli kovasti puhetta siitä, että keksitään viihdyttäviä alkunumeroita ja välisouta ja kaiken näköistä sellaista, mutta loppujen se kuitenkin vähän jäi. Miten se tällä kaudella? No, tällä kaudella ei meillä nyt ihmeellisempiä ole, mutta että siihen puolijalle me ollaan otettu semmoinen, joka nyt näkyy tuossa meidän ensimmäisessä otteluilmoituksessakin, eli meillä on tämmöinen pyöränurmi pilkkukisa ja se on vapaaehtoinen kaikille, eli sinne saa niin kuin jättämällä sen leikkaamalla kupongin
Uudesta Raumasta tai Länsi-Suomesta ja pistämällä nimensä siihen ja tiputtamalla sinne kuuluttamon takana olevaan laatikkoon, niin sieltä valitaan 3 pilkunampujaa puoliajalle. Ja Pyöränurmi on lahjoittanut siihen 100 markan lahjakortin voittajalle ja nämä 3 sitten mittelee siinä puoliajan aikana sit siitä paremmuudesta. Ja sitten voittaja menee vielä jatkoon ja loppukaudesta sitten näiden voittajien kesken on sitten vielä tämmöinen grande finale, jossa voittajalla on sitten mahdollisuus 1000 markan Pyöränurmen lahjakortti. Eli tämä on meidän nyt tämän kesän tämä puoliaikajuttu. Eli tämmöinen yleisölle suunnattu pilkkukilpailu. Mutta tärkein on minusta tietenkin se, mitä pojat tekee siellä kentällä, ja mä uskon, että siellä nähdään hyviä otteita ja hyviä tuloksia, niin se on se kaikista tärkein markkinointi. Mikä on Janin odotus tälle kaudelle? Mitä syksyllä katsellaan peiliin, niin nähdäänkö hymyilevä naama vai mitä sä odotat tältä kaudelta? No mä odotan, että hymyilevä naama näkyy sen peilissä, kun katsoo. Kyllä mun odotukset on aika korkealla tälle kaudelle. Viime kauden lähdettiin vähän niin kuin sillä mielellä, että ei oikein tiedetty mitä tuleman pitää. Nyt on ihan erilainen olo joukkueessa. On kokeneita kavereita, tullut vähän vahvistuksia. Nyt on niin kuin semmoinen positiivinen henki. Oli viime kaudella tosi hyvä henki, mutta nyt on vielä semmoinen niin kuin tsemppi mukana tässä heti alusta lähtien. Tosi hyvät odotukset on. No, tässä on selvästi aistittavissa se, että teille myös luodaan tavallaan paineita. Eli nyt kun on ollut paljon puhetta teidän joukkueesta ja odotettu, että se on todellakin hyvä, niin mun mielestä paljon enemmän paineita kuin edellisenä kausina luodaan teidän päälle. Miten se vaikuttaa? No en mä ainakaan henkilökohtaisesti ottanut mitään niin kuin paineita siitä. Me tiedetään, mihin me joukkojen kanssa pystytään, joukkojen kanssa keskustella asiat. Et ulkopuolelta ei periaatteessa paineita tule. Et se on, joukkoja pelaa niin kuin pelataan ja tiedetään, mihin pystytään. Tehdään parhaamme ja sitten katsotaan kauden loputtua, mikä on sijoitus. Minkälainen henki teillä joukkueessa on, mitä tällä hetkellä on? Henki on hyvä. Sanotaan näin, että tappiollisen avausottelun jälkeenkin, niin uskon, että kun huomenna mennään koppiin, niin henki on hyvä ja peli on unohdettu ja keskitytään seuraaviin pisteisiin. Niitä on jaossa runsaasti vielä. Ja kuten just Janikin tuossa sanoi, että myös paineista, niin kyllä kovimmat paineet tulee meidän joukkojen sisältä, että mitä me ollaan itse niin siellä keskusteltu, että mihin meidän on pystyttävä kaudella. Oletko Hati itse yllättynyt siitä, että esimerkiksi julkinen sana on ollut kiinnostunut paljon enemmän teistä tällä kaudella kuin normaalisti? Tietysti osa on siitä, että te viette itseänne myös lehdistölle päin ja yleisölle päin, mutta kyllä se kiistatta varmasti tilanne on se, että paljon innostuneempia tällä hetkellä ollaan joukkueesta kuin monen vuoteen. Voi pitää paikkaansa. Ja varmasti nämä paluumuuttajat, jotka tuli ja toivat omalta osaltaan sitä erilaista juttua tähän raumalaiseen jalkapalloon. Ja sitten nämä pari vuotta, että on kuitenkin menneet kohtalaisen hyvin siihen lähtökohtaan nähden, mikä niin kuin sanoit, että meillä ei ollut paineita. Ja viime kauden 4. sija, niin sehän oli tosi hyvä. Ja ehkä nämä on sitten ollut tuomassa sitä kiinnostusta tähän. Ja tietenkin tämä 1. tällä hetkellä, niin siinä on erittäin mielenkiintoisia joukkueita. Eli edelliskausien mestareita, niin Haka ja TPV, niin kyllä ne tekee sen tästä väkisinkin mielenkiintoisen. Niin kyllä mun on pakko saada kysyä, kun siinä on futismiehiä edessä, että mistä se mahtaa johtua, että tuo Porrasviike on ollut noin mielenkiintoinen viime vuosina Veikkausliigasta 1. Se on tosi vaikea kysymys. JVK:lla oli Huttusen Olli oli samalla kurssilla kuin minäkin. Ja sitä sitten paljon pähkäiltiin ja puhuttiin siellä, että mikä se oli se. Et kuitenkin kaikki taustat oli kunnossa ja sanotaan vaikka, että rahaa oli millä mällätä. Ja joukkue oli niinku tosi vahva niinku nimellisesti ja varmasti oli vahva myöskin taidollisesti. Mutta no sitten kun se lähtee menemään,
menemään, että kyllähän siinä jotain harjoituksellistakin taustaa sieltä sitten haettiin, että harjoituksia oli paljon, mutta semmoisia niin kuin teollisia harjoitteita niin oli niin kuin vähän. Että se niin kuin ehkä yhtenä. Ja tietenkin, että sitten kun se lähtee menemään alaspäin, niin sitten sitä niin kuin riittävän alas, niin sitten se voittamisen pakko menee niin isoksi, että se, sitä on, siinä on hirmuinen kynnys. Ja eikä se voi olla syyttämättä myöskin mun mielestä ainakin, niin Hakan johtoa, koska Vakkilan vaihtaminen sitten Esko Malmiin siinä loppukaudesta, niin se, jos jotain tehdään, niin olisi mun mielestä pitänyt sitten joku, en mä sano, Esko Malmia en tunne, mutta et on entinen valmentaja niin kuin sillä tavalla, että jo ihan päivän polttavassa jalkapallossa ollut mukana, niin olisi ehkä voinut tehdä paremman ratkaisun siinä valmentajakysymyksessä. Toivotaan, ettei tilannetta ainakaan Raumalla nähdä missään vaiheessa sitten. Näin, joo. Niin, pitkä kausi edessä. Onnea herroille. Toivottavasti nähdään hyviä matseja tuolla Äijänsuolla. Varmasti. Kiitoksia. Kiitos. Mikä nuoria poikia yhdistää, sehän on jalkapallo. Mikä nuoria tyttöjä miellyttää, sehän on jalkapallo. Niin toiminta tarmonsa purkaa voi, vapaa-aikansa käyttää voisi. Löytyy vastaus yhdestä sanasta, sana tuo, sehän on jalkapallo. On lausuttu useaan otteeseen, yhtä monta on mieltä kuin miestä. Pelikentälle ei sovi lausetta, sillä yksin ei pitkälle päästä. Vain yhteinen sävel siellä ratkaisee, ei yksityisyrittäjän solo. Ei yksi mies kentällä kesää tee, oli peli vaikka hevospolo. Keksitty konsteja maailmaan, mihin aikansa kuluttaa voisi. Sitä ihmistä kuitenkin kiittää saa, hälle kunnia maininnan soisi. Ken nahkaista palloa potkien toi ja sen kuljetti kentälle asti. Ken jalkapallopeliin säännöt loi ja ken otti pelin vakavasti. Mikä nuoria poikia yhdistää, sehän on jalkapallo. Mikä nuoria tyttöjä miellyttää, sehän on jalkapallo. Niin toimiva tarmonsa purkaa voi, vapaa-aikansa käyttää voisi. Löytyy vastaus yhdestä sanasta, sana tuo, sehän on jalkapallo. On keksitty konsteja maailmaan, mihin aikansa kuluttaa voisi. Sitä ihmistä kuitenkin kiittää saa, hälle kunnia maininnan soisi. Ken nahkaista palloa potkien toi ja sen kuljetti kentälle asti. Ken jalkapallopeliin säännöt loi ja ken otti pelin vakavasti. Mikä nuoria poikia yhdistää, sehän on jalkapallo. Mikä nuoria tyttöjä miellyttää, sehän on jalkapallo. Niin
vastaus yhdestä sanasta. Sana tuo, sehän on jalkapallo. Näin pallo Iiro Tahka kuulan verkkoon toimittaa. Ja raumalaiset huutaa niin kuin repeis maan. Jo vastustajan kantti pikkuhiljaa häviää. Ei tämä maali tänään ainoaksi jää. Pilli soi ja pallo pyörii kentällä. Katsomassa fiilis kohoaa. Kylmäksi ei kukaan jää ruohon vierellä. Täältä löytyy joka lähtöön tunnelmaa. Jalis fanit katsoo silmä tarkkana. Se on joka kerta jutun porkkana. Kuka hengen ensin porukkaansa saa? Se on se, joka pisteet hamuaa. Näin pallo Iiro Tahka kuulan verkkoon toimittaa. Ja raumalaiset huutaa niin kuin repeis maa. Jo vastustajan kantti pikkuhiljaa häviää. Ei tämä maali tänään ainoaksi jää. Nythän on se päivä, jolloin voitetaan. Pankaa pojat pallo pyörimään. Me täällä katsomossa koko ajan koitetaan. Saada vastustajan nuppi kypsymään. Jalis fanit katsoo silmä tarkkana. Se on joka kerta jutun porkkana. Kuka hengen ensin porukkaansa saa? Se on se, joka pisteet hamuaa.